siltä varalta, että jos joku ei pääse paikalle, niin joku toinen pääsee. Että, mutta kyllä täällä nytkin tässä salissa, missä mä olen tällä hetkellä, niin kyllä täällä tämä porukka on satakunta ehkä on. Kyllä, kyllä. Se kuulostaa sellaiselta tilanteelta, että se ei ole kovin helppo se valinta, mitkä ne kaksi Suomen kysymystä on ja ketkä ne pääsevät esittämään. Kuinka te tästä selvisitte? Me teen tämmöistä tapaamista varten ja se voi kertoa esimerkiksi siitä, että Putinhan mielellään tämmöisiä asioita myös sitten. Putinhan, hänen kantansahan saattaa olla esimerkiksi se, että jos me nyt esimerkiksi, tai kun varmaan tulee esille nämä